Ikääntyville aivoille tekee tosi hyvää kokeilla uudenlaisia asioita, rikkoa rutiineja. Se luo uusia hermoyhteyksiä aivoihin. Lisäksi sosiaaliset suhteet on tosi tärkeitä ja niiden on jopa näytetty suojaavan aivoja vanhenemiselta. Erityisesti nuorilla älylaitteet haittaa unta. Eli nuortenkin pitäisi pystyä luopumaan siitä älylaitteesta noin tunti ennen nukahtamista. Älylaitteista on muutenkin hyvä pitää välillä vähän taukoa, pitää perheen kesken vaikka ihan älylaitevapaita iltapäiviä. Ruuhkavuosina palautuminen on erityisen tärkeää. Ja jos keho ja mieli käy ylikierroksilla, niin tutkitusti ihan lyhyetkin meditaatio- ja hengitysharjoitukset voi olla siihen aika tehokkaita. Sitten taas työympäristössä on ehkä hyvä kiinnittää huomiota siihen, että karsii turhat häiriötekijät ympäristöstä pois ja keskittyy tekemään yhtä asiaa kerrallaan. Aivojen treenaaminen johtaa ihan konkreettisiin rakenteellisiin muutoksiin aivoissa. Ne aivoyhteydet, mitä käytetään paljon, ne vahvistuu. Aloita ennakkoluulottomasti, mutta pienin askelin. Esimerkiksi meditaatioharrastuksen voi aloittaa vaikka minuutin pituisilla harjoituksilla. Ne voi tehdä vaikka vessassa, jos ei muuten kerkiä. Ihan pienilläkin teoilla voi olla tosi iso vaikutus aivojen hyvinvointiin.